Holy shit! Vittu, vitu proto! Tää lähtee muutenkin raitikkaan, kun näitä raiteet irti. Direktööri vastaa, hei vittu, sä kuulet liian kovaa, hidasta vähän. 80. 100. Runkkari, jää jälkeen. Me tuutaan vittu hoverboardin perässä tänne. Jumalauta. Ja nyt et päässyt eteenpäin näin. Miks mulla on noclippi? How is this possible? Meillä ei oo noclippi päällä, miten mulla voi olla noclippi? Eikö sä panon veta? Voitan mennä tuon kuskiksi. Nyt yppää pois. No niin. Lähtihän se sit kivasti. Testa taas yks nerokas juttu. Vittu trustereen niin vitusti persauksekin. Ei ei. Ei ei taas sää... Okei. Mä en käänsin sivuttaa, niin sekä kippu. Huomasin. Mä en tiedä näetkö sä. Näitä on mut. Proto. Dead from above. Kukaan panna tää ilmatila? Oi, mitä vit... Ai saatana, millä... mitä sä teit mulle? Jumalauta, nyt se kuolet tosta hyvästä. Ei! Miten sä lensit? En tiedä. Miten me ilmestyn yhtäkkiä onkin huitsin helvetti? Ja sit... Pii. Vittu, mä oon takas tää. No niin, hieno. To revenge time. Vähän järeempää vekotin käte. Oho. Vittu, miten persestä. Maahapaus se saatana ja vittu kopteri yhä hengen, se kohta tulee vittu rupperpoolista. Ei! Mitä vittu se on silleen noin pitkälle yhden tumipallon? Kerros mulle! En mä tiedä. Tai näytti muutenkin hauskalta. Onko et testata? Proto, arvo mitä? Fuck you, man. Ei vittu. I'm evil. Mä pakenen sinun jolleen. Vittu lentokone. Saa nähdä mitä seuraavas keksit sä tänne. Mä kuulen ton ihme plop plop ääni. Mitä vittu? Heitä se minulle vittu bouncy booleen.
vahinkoa, mä lennän sua päin sellaisella. Katos vaan. Ei tän seuraavan ylikierroksen sit saa minun pudotet tuolla, jos meitän sinun kamikaze-hyökkäyksen. Mitä? Meidän hiusten... Kato selviä! Ei, tuo on erittäin häiritsevä. Mitä vittu bouncy puolella joka puolella? Meni niin irhaan sieltä. Mitä En lentä nyt tällä kertaa! Mitä helvetti sä nyt teet? Mä oon muin sun bonsin paisin etunokkaan. Sit kun sä yritit tuosta ylös sen pamaattiin sun vittuun. Haista paska. Missä helvetti sä oikein oot? Aha. Voi vittu homo. Oh yeah, it feels good.